No niin, nyt on ansat pesty ja puunattu. Kahden viikon aikana ei tullut enää juurikaan hyttiäisiä. Ei ne lennä enää. Sesonki on ohi. Nuo pistetään säilöön ja keväällä taas uudestaan. Jatketaan harrastuksia. Tää varmaan kaksi ostaa lisää noita. Tuntuisi toimivan. En tiedä tuleeko ensi kesänä sit taas näin paljon kuin nyt, kun oli eka kesä, mutta no, nyt ei kauheasti paljon maksa loppupelissä. Siihen nähdä, paljonko niistä on hyötyä sit loppupelissä. Että jos sieltä joku 20 000 kuoriaista lähtee pois ja jokainen muuni ei 30-80 munaa, niin niistä tulee äkkiä 1 000 000 pörriäistä. Ja se on aika monta reikää jo puissa sen jälkeen. Eikä noista juurikaan vaivaa ole, kerran viikossa käyn ne putsaamassa. Varsinkin jos niitä on useampi, ettei ne kaikki lennä tohon samaan niin kuin mulla oli alussa. Se piti joka päivä käydä putsaamassa, kun tuo tuli täyteen melkein tuo. Jos niitä on yksi. Et useammalla on, niin pystyy pidentämään sitä puhdistusväliä. Ja jos on enemmän tietysti, niin se kattaa isomman alueen. Et en tiedä kuinka kauas tuo feromoni kantaa, mutta se niissä kuvissa taas lukee, että paljonko niitä pitää olla, mutta netistä löytyy. Tossa on viimeinen 2 viikkoa. Ei siinä taida olla edes 0.5 desiä. Aika vähän. Voi on tuolla 15 senttinen sihti. Otetaan niiden kuivaa siinä. Pistetään ne purkkiin. Sitten mä vien ne kotiin ja otetaan niistä loppusaldo. Että kuinka paljon niitä tuli. No niin, tässä olisi viimeiset ötökät. Niin siinä oli se. Ei olisi 0.5 desiä viimeisen 2 viikkoa. No niin, taas tossa. No. Noin. Siinä on 16 grammaa. No, lähti liikkeelle. On se silti 16 grammaa. Ei ole kovin paljon oettia esimerkiksi. Siinä on vähän jotain suolaa. Elikäs tämän kevään saldo on 200, miten näette sitä siitä, 206 grammaa. Mitähän siitä tulee? Eli 100 öttiäistä painaa 1 gramman.
206 jaetaan 0,01. Niin siinä on 20 640 kirjanpainokuoria ja sen toukkaa. Joo, 20 000 pyöreästi saldo. Ja jees. Tässä vielä. Jos 20 000 kertaa jokainen tekee 30 munaa minimissään, niin se on 619 000 munaa per kuoriainen. Jos ne 80, niin se on 1,6 miljoonaa munaa. 1,5 miljoonaa. Ihan tuossa on sellainen joku 50 ehkä keskiarvo. Miljoona. Nää tekee. Tekee. Miljoona toukkaa tällään kasa kuoriaisiin. Tässä on, tää on, olisiko tää litran pakasterasia. Ei lue mitään. Ei nyt ihan tullut täyteen, mutta aika lähelle. Ja hyvä. Hyvä saldo. 20 000 kuoria. Miljoona reikää vähemmän puissa, niin se on aina plussaa. Ihan mielenkiintoinen kokeilu ja ihan positiivinen yllätys, kuinka paljon siellä on niitä. Tai no, en voi sanoa positiivinen, mutta eihän toi nyt kivaa, että tällaisia kuoriaisia on tuolla, vaikka ne ei sinne kuulu. Niin. Jos nyt tollaan saataisiin vähennettyä niitä aika paljon, niin ansat on hyviä. Siitä ei voi muuta kuin kehua ansoja, että helppo hoitosia ja tuntuisi toimivan tosi hyvin. Tosiaankin varmaan tilaan niitä kaksi lisää, niin sitten niitä on 5. Siinä on siinä feromonipussissa on 5 feromonia, niin saa jokaiseen yhden. Ja se feromoni kestää 6-8 viikkoa. Niin se on sen koko kesäsesongin. Se 2 kuukautta, mitä ne toukokuun alusta kesäkuun loppuun, niin mitä ne lentää. Ja Siirikin tuli moikkaamaan. Onko paha jo siellä tiesiä? Joo, mutta eipä näistä enempää. Niin. Ansat toimii. Katsotaan ensi keväänä lisää, että tuleeko niitä yhtä paljon vai ei, että kuinka paljon tämän kevään keräilyt auttoi siihen. Että jos ensi keväänä ei tule öttiäisiä, niin silloin ansat on toiminut hyvin ja niitä on 20 000 vähemmän siellä nyt. Ja siellä varmasti on vielä lisää. Että en usko, että sain niitä kaikkia talteen, mutta 20 000 vähemmän kuitenkin. Kiva kun katsoit. Moikka!